Nyt pitäisi lähteä. No, nämä digitaaliset vehkeet on vähän sellaisia, että se täytyy olla aika tarkkana, että jos ei se toimi, niin sitten menee. Joo. Niin, eli nyt on niin kuin 12. päivä tammikuuta 2006 vuonna Erik Lindströmin haastattelu tässä, ja haastattelin on Risto Kukkonen. Eli mentäisikö tuosta kustannustoiminnan historiaa sitten vähän, kun on semmoinen ongelma, että 30-40-luvulta ei oikeastaan ole mitään tietoa, ja kun sulla on ollut suhteita ja tuntenut ihmisiä siltä ajalta, niin onko sulla mitään tämmöistä niin kuin mielikuvaa tai jäänyt mieleen, että millä lailla se kustannustoiminta on hoidettu esimerkiksi niin kuin Dallapeen aikana? Joo, se oli kai niin, että niillä oli se joku yhtiö, Dallapeen-kustannus. Ja tietysti ne sitten, nehän teki niitä vihkoja, oletko nähnyt niitä vihkoja? Joo, kyllä. Joo. No, se oli ainoa, mitä minä tiedän, mutta nehän oli aika sellaisia turhan helppoja, ja ne oli kai enimmäkseen sellaisia, jotka soitti vähän niin kuin mandoliinia ja kaikkea tällaista. Mä en oikein ymmärrä, mutta ne tietysti teki bisnestä siinä, että möivät niitä, kun niillä oli se jonkunlainen koulu, musiikkikoulu. Joo, tämä Dallapeen-opisto. Dallapeen-opisto, joo. Se oli tämän, mikä se nyt oli vaan, Matti Jäppilän touhuja ja näiden kavereiden. Ja sitten, mä en tiedä muistaakseni, niin Malmsteen oli kai siellä myöskin mukana jollain lailla. Joo. Mutta mä luulen, että ne möi kai, tietysti kaupoissa oli, musiikkikaupoissa oli, mutta mä luulen, että ne möi varmaan paljon just näille oppilaille. Ja varmaan ehkä vähän niin kuin puolella pakotti, soitetaan näitä kappaleita. Mä epäilen. Ja jos niin kuin business mielessä. Sulla tietoa, että kuinka laajalla nämä oli niin kuin levitetty näitä Dallapeen-vihkoja, että olisiko lähdetty ihan ympäri Suomea jo, missä nyt oli jotain jonkinlaisia kauppoja. No ehkä isommissa kaupungissa oli musiikkikauppoja, Tampereella ja Turussa tietysti, ehkä Vaasa ja näitä isompia kaupungeja. Joo, näissä oli siis ainakin näitä vihkoja sitten myytävänä. Ehkä mä sitten tiedän, kun ne kiersi tuo pitkin, että jos se sitten siellä möi, sekin voi olla yksi aspekti siitä, että. Joo. Mitä sä ajattelet tästä Dallapeen musiikista niin kuin jatsmuusikkona, niin pidettiinkö tätä Dallapeen tätä musiikkia niin kuin jatsina, vai oliko se tämmöistä niin kuin vanhakantaisempaa? Kyllä se oli vanhempaa touhuja. En mä usko, että ne paljonkaan tiesi tästä jatsitouhusta, ennen kuin Bruno Laakko tuli. Joo. Ja on sitten Bruno Laakko kai varmaan teki sellaista harvennusta siellä orkesterissa, että ei siellä ollut enää sit niin haitareita. Hän kun tuli silloin, hän oli kai kuin setä tuolla pohjoisessa. Joo, ainakin jotenkin juuret oli tänne. Joo. Mutta hän kävi siellä kai kalassa ja kesäisin ja tapaamassa sitä setäänsä. Ja silloin hän oli kai, mitä nyt historia kertoo, niin oli vaan se Oulussa tai jossain siellä päin, niin Dallapeen soitti. Niillä oli konsertti, niin hän luultavasti meni sinne niiden päivällä tai niiden harjoituksiin tai johon. Hän oli hienoja sovituksia Amerikasta mukana. Hän oli soittanut sen Will Hansonin bändissä. Joo.
siitä. Ja ne oli kaikki nämä kaverit, mitä mä oon kuullut, niin Ossi Aalolta ja näitä, niin, jotka silloin soitti siinä. Niin niissä sovituksissa sitten oli tietysti ehkä käsinkirjoitettuja juttuja. Niin kun se teema oli sitten soitettu, niin sitten vaan siihen oli sitten kirjoitettu, että soolo, kenellekään sitten soolo tuli, niin siinä luki vaan, että let's go. Ei siellä ollut sen, ja sun täytyy osata ne soinnut ja osata sen kappaleen. Ja sinne turhaan ollut kirjoitettu, niin kuin yleensä sovituksessa voi olla, että soitetaan tämän kaavan mukaan, mutta tietysti sitten käytti sen teeman sointuja siinä, mutta ei ollut mitään kirjoitettua. Aha, joo. Sähän tapasit tunsit tuon Masa Jäppilän myöskin, niin ihan vähän mä. Miten te niin kuin tapasitte, muistatko? No hän oli tuolla PSO:ssa töissä ja jotain hoitit. Mä en paljon hänen kanssaan niin kuin ollut yhteistyössä. Minkälainen mielikuva sulle Jäppilästä noin tuolla perusteella niin kuin jäi semmoinen niin kuin henkilönä? Joo, mukava kaveri oli kyllä. Mitä sä ajattelet, niin mikä tuon Dallapen merkitys on tämmöisessä niin kuin suomalaisen iskelmämusiikin niin kuin synnyssä? Joo, kyllä se on. Sentään kun ne sai sitten, kun se loppujen lopuksi tuli niin kuin vähän tuollaiseksi big bandiksi, niin sittenhän siinä vasta alkoi olla niin kuin jonkunlaista niin sanottua kansainvälistä meininkiä. Kun ennen oli vaan niin kuin haitareita ja silloin kun se perustettiin. Joo. Niin ei se ollut kuin pari kolme haitaria ja rummutta ei kutella. Joo. Nämä soitti kai tuolla. Mä en koskaan ollut, mutta Lönnrotin kadulla oli sellaisia Helsingin toverien kerho. Se oli kuuluisa. Se oli jossain siinä Annankadun kulmassa, jossain siellä pihalla. Joo. Ne soitti kai siellä. Mutta tämä materiaali, mitä Dallapen niinku tuotti, niin se ei, oliko se niinku, se oli niinku, ihan tyypillistä suomalaisella. Et sillä ei ollut, oliko sillä materiaalilla merkitystä suomalaiselle muusikolle, jos näin voisi kysyä? No en mä usko siis millään lailla ehkä opetukseksi tai sehän nyt oli vaan sitä, että se oli tätä tanssimusiikkia. Ilmeisesti enemmän sitten niin kuin harrastelijabändeillä myöskin suunnattu materiaaleja sillä lailla, että ammattilaiset soitti sitten muuta. Niinhän se Dallapen alus oli itsekin, ei sunkaan siellä kaikki nuotteja osannut. Niin alkuvaiheessa varsinkaan, joo. Eikä loppuvaiheessakaan ainakaan Westerissä vielä osannut. Ei. Muistuuko mieleen jotain muita niin kustantajia tuosta niin 30-luvulta kuin Dallapen? En mä usko, että pahasti oli mitään. Joo. Kustantajia oli sitten vasta sodan jälkeen, kun Kärki ja Valkosen eksävelin. Joo. Mikä ylimalkaa, jos mennään tuohon 30-40-luvulle, niin minkä tämmöisen painetun nuotin niin kuin merkitys oli niin kuin muusikoille? Käytettiinkö niitä? No joo, tietysti bändit ehkä osti niitä, että niillä oli sitten ohjelmistoa. En mä tiedä kuinka paljon niitä oli, varmaan monta kymmentä niitä numeroituja, niitä vihkoja. Ja sitten kaikki tietysti mitä Dallapen äänitti, niin ne sai kai sitten jollain lailla kustannusoikeudet. Se on vähän sama tyyli niin kuin tänäänkin, että levyyhtiö on jollain lailla kytketty kustantamaan. Ja sitten, että ellei se anna sitä kustannusta, niin ei se tule myöskään levyllä. Se oli yksi kysymys olikin just tämä, että mikä just tämä niin tämän suhde levy-yhtiön kustannustoiminnan niin kuin suhde keskenään on. Joo, se on suurimmaksi osaksi on niin, että
että levyyhtiö jollain lailla on kytketty. Ellei sitten sama niminen firmakin, niin kuin joku Fazer oli. Joo. Onko sulla siitä käsitystä, kun silloin kun Kärki meni Fazerille 55 vakituisesti töihin, niin niillä oli tämmöinen sopimus, että Kärki saa pitää tämän X-sävelen vuoteen 70 muistaakseni, jolloin sen sopimuksen mukaan sitten tämän X-sävelen kaikki kustannusoikeudet sun muut siirtyy niin kuin Fazerille. Mutta Kärki kuitenkin niin kuin pyöritti sitä firmaa sitten niin kuin sen toimensa ulkopuolella niin siihen asti itsenäisesti, niin onko sulla mitään tietoa, että miten se on mahdollista? En tiedä, muistaakseni Tossi Aalto oli myöskin siinä. Oli alkuvaiheessa, joo. Omistajana vai osakkaana? Joo, oli, mutta sitten hän jättäytyi siitä pois ja se jäi sitten kärjellä kokonaan. Joo, näin se on. Mä luulen, että ei se kärki kai saanut palkaakaan edes Fazerilta. Ei, se oli provisiopalkka. Joo. Mutta onko sulla tietoa, mitä Kärki puuhasi sitten siellä kustantamossa, että mikä ei, se viritys oli sitten? Ehkä se ei enää ehtinyt touhua sitä, kun se hoiti sitä levypuolta. Joo. Kävi tarkastamassa kuulemma aina siellä varastossa. Jos jossain välikössä oli tyhjä, niin se kysyi heti, missä se toi levy on. Miksei sitä tilata lisää? Näin mä oon kuullut. Aha. Joo. Mutta Kärki saisi tosiaan niin kuin siihen asti pitää sitten kustannusoikeudet niin kuin omiin sävelmiinsä ja sitten sen jälkeen ne siirtyi Fazerille. Niin, sitten ne meni niin kuin sopimuksen mukaan. Joo. No, sitten sä olit ollut myöskin kauppaneuvos Lindbergin kanssa tekemisissä, niin minkälainen suhtautuminen tällä ja suhde Lindbergillä oli niin kuin kevyeseen musiikkiin? Joo, kyllä se oli ihan okei. Ja liikemiehenä, niin ei se mitään väliä, mikä vaan rahaa toi tietysti. Mutta hän oli fiksu kaveri. Joo. Mä olin yksi niistä, joiden kanssa hän teki sinun kaupat. Aha, ei kauppaneuvosta sinuteltu, niin vaan. Niin mä muuten huomaan, että mekin sinutellaan tässä. Joo, ei se mitään. Minä en välitä tällaisista ollenkaan. Mutta hän sanoi, hän tiesi, että minäkin olen bisnesmies. Ja huomasi sen, kun mä kävin soittamassa, missä me nyt tavattiin sitten teoston kokouksissa ja tällaisissa. Niin hän sanoi, että heitetään tittelit pois. Aha. Sitten, jos... Samaten oli Gotsinskin kanssa. Aha. Joo, ei edes ne kaikki, jotka hänen kanssa soitti, ei ne kaikki sinutellut. Just, joo. Mutta kun Lindberg ymmärsi sitten tämmöisen niin kuin liike-elämän päälle, niin ymmärsikö hän tämmöisestä niin kuin hittitehtailusta tai hittituotannosta, että hallitsi niin kuin sen puolen myöskin? Tai ainakin. Oli mukana varmaan siinä, että katso perään, että täytyisi niinku saada hittejä aikaan. Minkälainen suhde Lindbergille, tai mitä hän ajatteli niinku kärjestä, toivon kärjestä? Sitä mä en tiedä. Just. No sitten tälle teille tuli sitten vähän probleemia, kun perustitte tämän FinDisc-yhtiön. Se joutui sitten niin kuin Fazerin boikottiin, että teidän levyjä ei suostuttu myymään. Oliko tämä tämmöinen asenne niin kuin tämmöisiä uusia ja pienempiä yrittäjiä kohtaan niin yleistä Suomessa, vai oliko se nimenomaan leimallista Fazerille? Ei, kyllä mä luulen. Niin sittenhän ei ollut. Levytukku oli ja PSO. Ja. Niiden kanssa me tultiin hyvin toimeen, ei siinä mitään ollut. Joo. Ja vaikka ne boikotoi ja näin, niin kävihän mä niitä sen äänityksessä silloin, kun oli pulassa ja tarvitsi miehiä. Niin
Mä sanoin aina, että ei se häiritse tää työ tätä touhua. Mikä siinä oli niinku se syy sun mielestä, että minkä takia sitten niinku Patser harjoitti tämmöistä niinku En mä oikein ymmärrä, ne tykkäsi, että ei ne halunnutkaan kilpailua. Se on aika erikoista, kun ajattelee, että nykyään on niin kuin melkeinpä päinvastoin, että tämmöiset pienemmät yrittäjät on niitä, jotka tekee löytöjä. Joo, näin. Ja tällöin se on niin kuin päinvastoin, kun ajattelee, että minkä monopoliasema Patserilla on ollut, että se sitten niin kuin pieni yrittäjä niin kuin tarvitsisi pelätä. Joo, että se on niin kuin erikoista tässä. Kun Patserillahan tuli sitten 70-luvun varsinkin niin kuin täydellinen niin kuin oikeastaan melkein monopoli tällä alalla, niin, miten se on, niin kuin, miten tämä niin kuin pääsi tapahtumaan? Mä luulen, että niin kuin Fatser kai, niin ne alkoi ostaa kai pois sitten. Westerlund ihan meni vähän sekaisin, kun niin kuin mä kirjassakin kirjoitan, niin sinne tuli joku Westerlundin poika, sukulainen tai mikä se oli. Se lähti menemään sitten, ei siellä ollut minkäänlaista järjestystä oikein. Ja rahapula oli. Ja sitten kaapelitehdas Nokia, ne tietysti rahoitti, kun siellä ne rahat oli. Mikä kuvio tämä oli tämä? Mikä tämä oli tämä Nokia-kuvio? Nehän omistaa Nokian. Westerlundit. Ahaa, sitä mä en tiedä. Ja kaapeli tehtävä. Tämä Björn Westerlund, ministeri. Hän saa vähän ministerititteliä sitten. Mä luulen, että se elääkin vielä, se täytyy olla hirveän vanha. Joo, niin nehän on niin kuin perustajia. Että sitten kun raha loppui, niin sitten sieltä tuli sitten kuulema. Niillä oli vähän tämmöistä niin kuin takuu. Niin turva siellä niin kuin sitten on. No sitten kun se meni sellaiseksi, niin sitten tietysti sittenhän toi Fatseri oli kai ainoa, jolla oli varaa ostaa se. Ja silloinhan me sitten lopetettiin sieltä, kun minä olin siellä niin kuin tuottajana. En mä töissä ollut siellä, mutta mä hoidin niiden äänityksiä. Joo. Ja silloin justiin Kruunqvistin kanssa mietittiin, että eiköhän pistetä oma lafka pystyä. Ja sitten ensiksi meillä oli nämä Westerlundin nämä laulajat. Tuli meidän mukana. Joo. Oli se tästä muusikkopuolesta vielä sen verran, että kun sä kävit soittelemassa niin kuin kaikkialla, niin missä levyyhtiössä sun mielestä oli niin kuin mukavin soittaa? Ei mulla ollut mitään väliä. Kaikki oli niin kuin ihan samanvertaisia, että se oli tämän, niin kuin tavallaan tämän ammattimaisen asenteen seurausta, että kaikki toimi. Ja kun kerta elättää itsensä, niin sillä niin joku soitti ja pyysi keikalle, niin ei siinä muuta kuin lähteä vaan. Joo. Sitten jos mennään vähän tähän tuohon Ruotsin kuvioon, kun Ruotsista haettiin materiaalia Suomeen aika paljon, niin, miten tämä niin kuin asia sai alkunsa, että miten tämä niin kuin kytkäsi tähän Ruotsiin sitten? Minkälainen se niin kuin oli, että sehän oli aika dominoiva ilmeisesti siellä. No joo. Minä kävin niin usein Tukholmassa. Ja opin tuntemaan näitä muusikoita siellä. Ja sitten tietysti sen jälkeen, kun me soitettiin ensimmäinen kerta Ruotsista Nossi Almbändin kanssa, niin siellä mä opin tuntemaan paljon enemmänkin vielä soittajia. Ja niiden kautta saatiin sitten
kesä siellä Ruotsissa, 46-78. Joo. Joo, niin tota... Niin sit se oli niinku pakko jollain lailla niinku keksiä jotain, että sain, niinku mä kirjassa kirjoitin, että se yksi kaveri, jolla oli tää lehtimyymälä siellä. Joo, Karukulmassa. Joka tilasi näitä venäläisiä. Joo. Hän tilasi taas Amerikasta ja Englannista nuotteja ja möi niitä niinku postimyyntinä Ruotsissa. Just. Ja, mutta kun ei saanut vaihtaa kruunuja, niin sitten täytyy tehdä tällaista kauppaa. Mm, joo, kytkökauppaa. Joo. Mitä se Ruotsin systeemi sitten niinku siellä niinku toimii, että se oli ilmeisesti aika pitkällä vietyä? Siellä on suuria nämä kustantamot. Nythän se on ihan maailmanluokkaa niiden kustantamot, kun ne kirjoittaa, ne ruotsalaiset kaverit kirjoittaa noille Britney Spearsille ja Madonnalle ja kaikki. Sehän on, se on suurta siellä. Ja ne tulee vielä äänittää Tukholmaa, niin se on kun ilman. Väittävät, että on paremmat äänitystudiot kuin Amerikassa. Joo, että kyllä sillä lailla täällä ollaan vielä vähän. Sota teki sen tietysti, että jäi jälkeen. Tuli viivettä. Joo. Onko sulle toi Rolf Schlager-tuotanto tuttua? Joo. Kai ne kappaleet. Joo, entä se miten sitä pyöritettiin sitä? Ei sitä mä en tiedä. Mutta Ruotsista on ilmeisesti tullut aika paljon näitä Rolf Schlagereita sitten aikanaan. Joo, ja sitten näitä, mitä Gerhard. Ja sitten kaikki nämä, miten sen aikaiset sävelteet, niin Sylvain ja joo. Ja mitä kavereita niitä oli. Oli Winter, ne on kaikki Andersson ja Svensson ja mitä ne on, mutta ne otti tällaiset nimet. Oliko nämä, mitä näitä Rolf Schlagereita tuli, niin oliko ne ihan heidän omaa tuotantoa vai välittikö ne myös niin kuin muun maalaisia, amerikkalaisia tai englantilaisia? Kyllä mä luulen, että ne ainakin ihan omia touhuja tekivät. Joo. Ja sitten kun levyjä alkoi tulemaan, niin täällä oli niin paljon ruotsinkielisiä siihen aikaan ennen sotia, ne möi aika hyvin niitä Rolfin. Ja sitten tämä Sven Olof Sandberg, SOS, kun sanottiin. No. Niin justiin luin hänestä yhdessä ruotsalaisesta lehdestä, ne kertoi hänen elämäkertaan. Niin vaikka hän oli sellainen niin kuin iskelmälaulaja, niin hän koulutti itse ihan operaan saakka. Hän oli niin kuin Suomen Jori Malmsteen, samaa luokkaa. Joo. Oliko ennen 70-lukua niin näillä sekä Ruotsilla, mutta ainakin nämä Rolf Schlagerit, niin oliko siellä jotain muuta merkitystä vielä niin kuin ennen 70-lukua, niin tuliko sieltä mitään merkittävää materiaalia? Ei ole pahasti enää silloin. Entäs Amerikka tai Englanti? Tuliko sieltä mitään? Tai Saksa? Ja no Saksastahan oli aika paljon. Se jäi varmaan siitä sodasta. Jäi paljon tuollaisia. Heidän iskelmiä jäi vielä elämään. Oliko Amerikkaa tai Englanti jopa mitään suhteita niin kuin suomalaisilla? Kyllä varmaan oli joo. Sitten kun niitä amerikkalaisia filmi alkoi tulemaan, niin silloin se muutti paljon just tätä ohjelmista. Sitähän aina mentiin katsomaan näitä amerikkalaisia filmiä, missä ne ujutti aina jonkun kuuluisan bändin
niihin filmeihin mukaan. Joo, näihin nimenomaan näihin musikaaleihin. Niin, joo, ei, mutta muutenkin. Ihan siis muissakin. Aha. Millainen amerikkalaiset elokuvat alkoi Suomeen tulla? No kylläpä ne heti sodan jälkeen. 40-luvulla, olis 30-luvulla mitään, minkä tyyppistä elokuvia, niin kuin noin musiikin kannalta silleen? No olihan mitään... ainoa, minkä minä muistan, niin oli silloin, onko se 38, kun se Louis Armstrong-filmi tuli. Joo, siitä siihen sun kirjas onkin, mutta että on niin kuin ihan yksityistapaus, että silloin ei sitten niin kuin vielä ollut niin kuin niitä. Mutta kyllä niillä oli muitakin, koska silloin, niin kuin mä kirjoitin, että joku orkesteri soitti siitä filmistä ennen kuin filmi alkoi. Joo, aivan. Joo. Ja mä muistaakseni, en ihan väärin muista, niin mä olin kerran ainakin itsekin soittamassa sodan jälkeen tällaisessa esityksessä. Se oli kai ensi ilta, mutta muistaakseni, olisikohan se ollut niin, että siinä Armstrong-filmissä soittikohan ne koko viikon siellä, tai oliko se vain sitten se yksi ilta, se ensi ilman aikana. Mä muistan, että minä olin kerran jossain niistä mukana. Niin se otti sitten elokuvan musiikkia, niin. Oliko se niin? Joo, sen elokuvan musiikkia. Joo. Siinä ehkä puoli tuntia, ja sitten vasta alkoi sitten elokuva. Mistähän ne mahtoi saada materiaalin sitten? No, se on filmiyhtiö. Se tuli filmiyhtiön mukana. Joo. Just olikohan se sitten ihan yksityiskäyttöä, että sitten ei saanut muuta kuin aina kun se laatikko, se filmilaatikko tuli Amerikasta, se on peltilaatikko. Mulla oli yksi kaveri, joka oli töissä Metro-Goldwyn. Hän oli varastopäällikkönä siellä ja kuljetti näitä ja lähetti junalla eri kaupunkeihin näitä sinkkisiä näitä laatikoita, missä oli lukko muistaakseni. Ja ne filmit oli siellä, kun silloin kun ne tuli Amerikassa, niin siellä oli nuotit mukana joka biisistä, mitä soitettiin. Tuohan justiin siis propagandaa varten. Tuohan on mullekin on joskus tullut, mulla oli yksi kaveri, joka jatkoi muistaakseni siellä Metro-Goldwynilla. Joka oli vähän saman ikäinen kuin minä, tämä oli vähän vanhempi kaveri. Hän lähetti joskus mulle, että heiltä on tullut taas Amerikasta tällaisia, että ei me näillä mitään tehdä, kun ei ne siihen aikaan enää sitten käyttänyt enää orkesteria. Tuli nämä Glenn Miller-filmit ja artishow ja nämä kaikki, niin ei, se oli silloin ihan just ennen sotia, kun ne toukui näitä. Just joo. Oliko ne semmoista materiaalia, mikä levisi sitten laajemmalle vai jäikö se ihan näiden orkesterin jäsenten? Tai siis... Joo, niin kai joo. Mutta oli... sitten varmaan niitä alkoi tulla tietysti Fatserilla, kun alettiin kysymään tai Westerlundilla. Niin kyllähän ne alkoi tilaamaan tietysti niitä nuotteja. Joo. Mitäs sitten, jos... noista elokuvista puhutaan, niin mitä sitten 40-luvulla, niin miten te keräsitte materiaalia, että mä oon laittanut tänne, että niin kuin elokuvat, äänitteet, nuotit ja niin kuin radio, niin me esimerkiksi radiosta kuultiin ja sittenhän ne alkoi vähän kai tuottaa sit levyjä sodan jälkeen. Mutta sehän oli niin, että sitten täytyy antaa vanhan levyn tilalle. Niin just, materiaalin takia, joo. Ja Belgiasta tuli jotain tänne ja mä muistan, kun tuolla oli... Tuolla oliko se Porttanin kadulla? Ylhäällä lähellä Kallion kirkkoa, se Porttanikadulla. Siellä oli sellainen, mä en muista mikä sen levymyymälän nimi oli, mä luin ne
olet itse sinne nämä nuoremmat kaverit, nämä jazz-harrastajat, ne kävi siellä ostamassa, koska Fatserilla ja Westerlundilla ei ollut niitä. En tiedä millä tavalla hän junaili niitä, mutta niitä oli, suuri osa oli Belgiasta ja belgialaisia big bandeja ja tällaisia. Soitti sen ajan hittejä. Just. Mutta oliko se äänittäjät ylimalkaan niin siis tuosta 40-luvulla niin sotien jälkeen, niin olisi niitä niin saatavillakaan sitten? Ei paljon, ei. Joo. Oliko tota niin amerikkalaista? No, hyvin vähän. Kyllä ne melkein Tukholmasta siitä ostettiin. Joo, entäs englantilaisia? Oliko niitä yhtään? No, en mä osa täällä ole pahasti. Eikä ilmeisesti sitten saksalaistakaan, vai? Ei, siis oli aika tyhjä koko se touhu siihen. Joo. Oli varmaan toi valuuta ehkä, joka esti sitä. Niin, säännöstely. Samoin just niin kuin, ettei turistit saanut kuin se 50 vai mitä. Niin. Silloin joo. Suomen Pankista täytyy mennä anomaan kai. En mä muista, pitikö näyttää oikein lipun tai matkalipun tai mitä se oli. Vai oliko se passi? Lyötiinkö passiin leimä tähän? Joo. Aika niukka matkakassa. Joo, oli. No, eli sitä äänitteet, mutta sitten näistä nuoteista, jos vähän puhuttiinkin, niin oliko niin, soteen jälkeen nuotteja saatavilla miten? Tai siis silleen, että mikä, oliko ne niinku tärkeitä niinku lähteitä silleen? No ei meidän porukoissa, niin kyllä melkein kirjoitettiin kaikki itse. Joo. Mistä sitten, jos joku olisi saanut jonkun levyn ja niin siitä kopioitiin sitten näitä. Mutta tietysti olihan sitten näitä vanhoja evergreenia jo 30-luvulta toisilla. Oli sellaisia niin sanottu vähän niin kuin jämivihkoja, että oli käsikirjoitettu johonkin kirjaan näitä tyypillisiä standardeja. Joo. Eli niitä vaihdettiin sitten soittajien kesken. Just. Mulla on tää kappale, että kirjoita se mulle se sitten, niin vaihdetaan. Jos te kuuntelitte sitten radiosta, että radio oli niin tärkein kanava, niin se oli kyllä joo. Sieltähän saattoi tulla sitten aika satunnaisesti siis tiettyjä sävelmiä, niin miten te saitte niin poimittua ne sitten loppujen lopuksi ylös? Siinä täytyy olla aika vauhdilla tehdä se, että voi tiedä milloin se tulee seuraavan kerran. Joo, ei kyllä se vaan oli kuuntelua varten, vaan ei sitä ehtinyt mitään. Mutta on ainakin sai selville, mitä kappaleita oli niin kuin uusia, että sitten yritettiin sitten. Että kun meni levykauppaan esimerkiksi Tukholmassa, niin tiesi mitä sitten haki. Aivan. Ja sitten Tukholmasta haitte niin kuin nuotteja. Joo. Ja entäs äänitteitä? Joo, kyllä. Aha. Eli tavallaan niin kuin, menikö se suurin piirtein silleen se asetelma, että te keräsitte tietoa radiosta, kuuntelitte, että mikä on niin kuin just tällä hetkellä semmoista niin kuin hyvää materiaalia. Sitten elokuvista samaten, mitä sieltä niin kuin löytyy. Sieltä tuli niin kuin lisävinkkejä. Sitten levyjä ei paljon ollut, mutta ne mitä oli, ne varmaan kuunneltiin tarkkaan. Ja sitten samaten niin kuin nuottien kanssa. Sitten kun tämä oli niin kuin kerätty niin kuin ikään kuin tätä tietoa, niin me sitten sitä eri tavoin niin kuin sitten opeteltiin yhdessä ja sitten haettiin Ruotsista niin kuin materiaalia. Joo. Menikö se niin kuin näin suurin piirtein? Sitten eihän voinut, jos sai jonkun painetun nuotin, niin ei sitä voinut kopioida. Mitä kopiokoneita. Aivan. Kansi täytyy kirjoittaa. Käsin. Joo. Joo.
Niin sitä piti kysyä vielä tästä, kun te kuuntelitte radioa, niin mitä asemia te kuuntelitte? No, me kuunneltiin BBC:tä ja sitten Voice of America. Oliko sun mielestä näissä Amerikassa, amerikkalaisissa ja englantilaisten bändien, nehän tuli suorana näiksi tullut? Oliko sun mielestä niiden bändien niin kuin tasossa kauhean paljon eroa? Tietysti jenki ja englantilaisilla oli kyllä, niillä oli ihan oma tapa niin kuin tulkita ja niiden fraseeraukset oli, sen kuuli heti, koska vähän se jakotapa oli sellainen eroja, joka, ja sitten tietysti soolot. Kuuli heti, koska ne oli jenkkiä, kun soittiin, ja koska englantilaiset. Olisi niiden taitotasossa sinänsä niin kuin kovin paljon eroissa? Joo, samaa tasoa. Samaa tasoa suurin piirtein. Ted Heath oli oikein hieno bändi. Joo. Et se oli niinku fraseeraus sitten se, mikä niinku erotti näin. Niin se erotti, tietysti komppi ja siellä oli niin paljon tietysti jenkkiä joukossa, oli mustia kavereita, kun oli armeijassa ja armeijan bändeissä. Ja sitten tietysti nehän soitti niitä levyjä, niin kävihän niitä täälläkin muistaakseni sit sodan jälkeen amerikkalaisia sotilasbändejä. Kiertueilla. Joo, ne oli kai vähän niin kuin tällaisessa propaganda mielessä, että lähetystä varmaan oli hommannut, että pysyi toi suhde Amerikkaan hyvin. Mä muistan vaan kerran, mä kävelin tuolla Mannerheimin siellä, niin vanhan messuhallin kohdalla, niin siellä oli sellainen iso soittokunta, jenkkisoittokunta, ja siitä ne valitsi sitten sellaisen big bandin siihen eteen ja soitti näitä tyypillisiä Milleria ja Tommy Dorsen ja näitä kappaleita. Niitä taisi olla siellä sun täällä ympäri Eurooppaa näitä orkestereita kiertelemässä. Oliko muuten, jos vähän palaa tuohon aikaisempaan aikaan, niin oliko toi Paul Whitmanin orkesteri ja muuten, niin oliko se Suomessa kova sana? Paul Whitman. Niin, joo. Paul Whitman. Joo, en mä usko, että suuri yleisö sitä tunsi. Joo. Sehän oli sellainen hirveän iso orkesteri, missä sehän oli vähän niin kuin puoli sinfoniaorkesteri ja sitten tällainen big bandin sekoitus. Joo. Mutta nehän teki sellaista niin sanottu ehkä vähän viihdejatsia. Joo. 20-luvulla ja näin poispäin. Eikö siellä soittanut tämä Ahola? Sylvester Ahola. Oliko se Sylvester vai mikä? Joo. Jossain siellä se soitti. Mä en muista enää missä. Joo, mutta se on taisi olla aika tunnettu siellä päin. Mitä? Taisi olla aika tunnettukin vielä siellä päin. Että joo, ja sitten se soitti paljon, kun se yksi juoppo oli sieltä. Big Spider, vai mikä se oli. Joo. Soitti siellä ja se oli aina kännissä. Niin joskus se ei pystynyt kai soittamaan, niin tämä Ahola soitti sen suoraan. Paikkas. Joo. Niin se pyöri kai tämän ympäri, eikö se ollut Egyptissä ja Englannissa se soitti kai. Ja joo. Muistaakseni oli vaan se Bert Ambrosen bändissä tai jossain. Joo. Sehän eli hyvin vanhaksi, yli 90-siksi kai. Joo. Pekka Kronholm oli paljon sen kanssa yhteydessä. Tämä Ahola kanssa. Joo, nimi on tuttu kyllä. Joo. Se oli tämä kiertelijä Veikko. Se on sama ihan niin kuin tämä suomalainen. Tämä, jonka sisko just hiljakkoin kuoli, se oli ihan lähemmäksi 90, joka kirjoitti Sarmannolle tekstejä. Einar Svan. Ne muutti kai Amerikkaan, se oli kai pikkupoikana vai olikohan se syntynyt siellä. Sen nimi oli
joutsen. Ja tuota, sitten se muutti sen svaaniksi. Ja se on tehnyt tämän maailman kuulun. When your lover has gone. Maailman, yksi maailman kuuluisimpia kappaleita. Niin se voi sanoa, että se on suomalainen sävellys. Ja hän kirjoitti näille Big Bandille New Yorkissa sovituksia. Ihan tuntematon muuten kaveri. Mm-hmm. Ja tämä oli se aina. Tämähän sisko, joka on tehnyt tekstin siihen, meni Lovelskoon. Ja se ihan, olikohan se viime vuonna vai toissa vuonna, kun se vasta nyt kuoli. Ne oli jo huserannut siellä 30-luvulla. Mielenkiintoinen niin kuin tämmöinen joo. Historiallinen niin kuin joo. Asia. Otettaisiko vielä pari kysymystä tuosta kustannustoiminnasta, kun siinä vaiheessa, kun sä perustit sen oman firman, niin minkä takia sä perustit? No en mä oikeastaan muusta välittänyt muuta kuin suojatakseen omat sävellykset, kun ei sitä koskaan tiedä, mitä ulkomailla tehdään, jos ne löytää jonkun nuotin, joka sattumalta menee jonkun mukana tänne ulkomaille. Ja voi hyvässä nykyisessä ottaa niin kuin omiin nimiinsä. Niin mä ajattelin, että täytyy tehdä tällainen juju. Että mähän ei ole mitään millään lailla myynyt. Tai mitä nyt joku sitten Westerlundi tai Fatseri tarvitsi niitä, jos joku tuli kysymään, niin sitten ne soitti mulle, että piti sitä tuoda jotain näitä nuotteja. Että kun ihmiset kysyivät, meillä ei ole. Että sillä lailla sitten sen Findiskin jälkeen, niin nämä Fatseri kyllä sitten alkoi taas niin kuin, ja otti yhteyttä minuun, että kun ei ollut enää Finniskin on olemassa, se oli ainoa syy, emme muuten olisi viittynyt, ei mulla ollut aikaa touhua sellaista, kun oli niin paljon muuta. Eli siis nuotteja, niin sä painanut tai mitään tällaista? Joo, kyllä mä hoidin sen, että niitä oli, ja sitten ne jaettiin ilmaiseksi orkestereille. Aha, missä muodossa nämä nuotit sitten niin oli? Oli siinä niin kuin ne oli vaan niin kuin pianonuotit. Pianonuotit, eli sointumerkit ja sitten se pianosatsi siellä. Niin, että sä et myynyt nuotteja ollenkaan, vaan päinvastoin. Oliko tämä mä ajattelin, kun se on usein niin, että ellei bändit saanut niitä nuotteja, niin ei ne pahasti viittinyt soittaa, eikä ne merkannut niitä teostoilmoituksessa. Just. Oliko se samalla tämmöistä niinku sävelmiä niinku tai kumminpäin tämä meni, että se oli ensin tehnyt sävelmän, sitten sitä soitettiin jossakin radiossa tai muuta, sitten sä teit nuotit siitä. Joo. Niin teit se kaikista sävelmistä niinku teitkö kaikista sävelmistä? Ei, vaan niitä, joista tuli tunnetumpia. Aivan. Ja sitten kun sä teit tämän pienonuotin ja lähetit niitä orkestereille, niin samalla kertaa niin ikään kuin siis se on vähän niin kuin sävelmien niin kuin tunnetuksi tekemistä, joo, että ne saa sitten niin kuin soittaa ja soittaa niitä ihmisille. Se oli suunnilleen noin 50 bändiä, joita mä tunsin ja tiesin. Mutta ainahan niitä tuli sitten, kun ne sai kuulla, että sieltä saa, niin ne otti yhteyttä ja soitti tai kirjoitti, että me haluttaisiin sen ohjelmistoon. Joo, oliko se ihan yleinen tapa, että lähetettiin Yle ilmaiseksi nimenomaan nuotteja? Joo, sama oli niin Fatserilla. Joo, koska Kärkihän lähetti. Se nyt on silleen, mistä mä niinku tiedän jotakin, niin sen kustannus systeemi oli niin, että se lähetti sovituksia, valmiita sovituksia, ja niitä oli niinku useita satoja niitä bändejä ympäri.
Suomea, että kaikki ilmeisesti teki vastaavalla lailla. Ja mä mietin sitä, että on mahdollista, että olisiko mahdollista, että Dunlapkin olisi niin kuin tehnyt vähän samantyyppistä jo silloin aikana. Ainakin niitä on ollut, niitä on ainakin voinut tilata sitten. Joo. Niin. Joo, en mä usko, että ne oli niin sellaisia bisnesihmisiä, että ne olisi, kun varmaan siihen aikaan 20-luvulla ja joten niin kuin ei ollut oikeastaan teostoa, niin ei kukaan mitään tehnyt ilmoituksia eikä niistä mitään rahaa saanut teostosta. Joo. Niin se oli yhtä tyhjän kanssa antaa niitä muotteja vaan sen takia vain, että ne soittivat. Niin, että se perustui nimenomaan näihin teostokorvauksiin sitten tämä myöhemmässä vaiheessa. Homma. Joo. Myöhemmässä vaiheessa, kun bändit sai, niin kyllä jollain lailla muisti sitten, että pistetään ne näkin mukaan. Joo. Tiesitkö muuten, että Kärki oli lähettänyt helsinkiläisiin ravintoloihin, tiettyihin ravintoloihin 50-luvulla, 60-luvulla mahdollisesti. Niin valmiita sellaisia. Valmiita tämmöisiä niin kuin listoja, mistä näkee, että mihin... Se on aika röykeitä se kyllä. Mutta niin kuin mä kirjassa sanoin, että silloin kun se lähti Aallon bändistä, niin se sanoi, että nyt tämä poika lähtee tekemään rahaa. Oliko tämä muuten toisen käden tieto, että sä sait Aallolta sen? Aalto sanoi mulle. Aalto kertoi, joo. Ja kun se oli seuraavana iltana, kun me soitettiin. Ja sitten seuraavana iltana ei Kärki enää ilmestynyt. Joo. Hieno palli. Mistä tämä idea ylimalkaan siis lähettää nuotteja ilmaisiksi eri bändeille, mistä se ajatus on alun perin, tai mistä sä niin sait sen? Kyllä se varmaan kustantajilta on juuri saadakseen näitä teostorahoja. Onko se idea kopioitu jostakin muualta? Kyllä varmaan joo. Amerikasta varmaan. Joo. Tiedätkö, oliko kun Amerikassahan oli semmoinen systeemi, että siellä oli todella tärkeää, että ne nimenomaan tähän niin kuin sävelmien promootioon niin kuin kiinnitti huomiota, että kun niillä oli näitä erikoismiehiä, ketkä teki pelkästään sitä, mitä ne kutsuivat bloggereiksi, niiden tehtävän oli ainoastaan se, että ne sai hinnalla ja keinolla millä hyvänsä sävelmiä esitetyksi, koska ne ajatteli, että ainut tapa, millä hittää voidaan tehdä, on se, että saatetaan yleisen tietoa mahdollisimman iso määrä sävelmiä. Joo. Ja sitten kun joku niistä lähtee myymään hyvin, niin sitten sitä ruvetaan niin kuin sitten markkinoimaan tehokkaasti. Niin mikä sun näkemys on tästä, että kuinka paljon tällaista amerikkalaistyylistä niin kuin ihan selkeästi niin kuin tätä promootiota on Suomessa niin kuin harrastettu? Kyllä mä luulen, että ne on myöhemmässä vaiheessa sitten. Missä osaatko sanoa, sanotaan vuosikymmeniä tai tämmöisiä, että milloin se niin olisi? Kyllä mä luulen, että siinä 60- ja 70-luvulla alkoi tällainen touhu. Aha, mutta sitä ennen siis ei ole. En mä usko, ei. Mutta sehän oli niin kuin Amerikassa, joka musiikkikaupassa oli mies, joka soitti ihmisille. Joo. Ne otti hyllyltä nuotin ja sanoi, että haluan kuulla, mitä tämä kuulostaa. Sitten kaveri soitti. Suositteliko tämä pianisti myöskin jotain? Ei. Se oli ihan muistaakseni Jani istui musiikkiliikkeiden ikkunassa ja soitti sanakseen ihmisiä, koska ei silloinkaan oikeastaan maksettu pahasti mitään rojaltteja, vaan säveltäjä sai siitä myydyistä nuoteista. Nehän möi sitten yli koko Amerikan varmaan miljoonia, kun tuli joku hitti. Kyllä, joo. Siis miljoona taisi olla niillä se raja, että jos miljoona myy, niin sitten oli jo todella kova hitti. Kaikki varmaan sitten nämä
kanssa jonkun pianisti. Niin täytyy olla hyvä pianisti, kun koko ajan lyödään eteen, niin soittaa siitä suoraan. No niin, siinä kuka tahansa pärjää, nehän osas laulaakin sitten vielä. Joo, joo. No, sekä että. No, onko sillä nuottikaupalla sinänsä niin kuin Suomessa niin kuin ylimalkaan, niin onko sillä ollut kauhean paljon merkitystä? En mä usko niin rahallisesti. Se vähän enempi on noista tekijäoikeusrahoista, kun ne tulee radioihin soitoista ja levymyynnistä. Sillä eihän nykyään paljon, en mä tiedä kuinka paljon nuottia nykyään. Mm, joo. Se on ainoa näitä paksuja vihkoja, kun niitä ostaa ihmiset jo kotiaan. Niitä toivelaulukirjoja. Toivelaulukirjoja. Niitä painetaan kai muistaakseni 40 000 tai jotain. Joo, mä en muista sitä määrää, mutta paljon. Mm. Paljon niitä on, 60 painoksiakin on. Niin kuin parhaimmillaan melkein 20 000. Joo, joo. Että... joo, ne pyytää multa niistä lupaan saada liittää jonkun kappaleen mukaan siihen, niin ne takaa sitten, että ensimmäinen painos laitetaan siihen 40 000. Mutta se on just niin tämä toivelaulukirja. Joo, sehän on vähän samaa hommaa siellä, mielosovituksia. Ja... joo. Ja tota niin, mutta mä luulen, että paljon nämä rockbändit ja nämä, niin nehän kaikkihan soittaa omaa musiikkia. Kaikki säveltää. Joo. Joka bändissä. Ja kaikki sovittaa ja kaikki säveltää. Joo. Joo, että sillä lailla varmaan niille ei kyllä varmaan pahasti myydä. Joo. Ja kuka niistä kaikista osaa nuotteja, näistä ihan nuorimmasta, että ne ottaa sen levyn, ostaa jonkun levyn ja sitten siitä kuuntelee niin kauan, että ne oppii niitä. Ja onhan niillä sitten näitä rock-albumeja, että ne saa ne melodiat ulos sieltä. Mutta kyllä niillä kaikki tietysti sovittaa itse ja sanotaan sovitin, ne sopii keskenään, mitenkäs sovitetaan. Niin. Joo, bändisovitusta niin kuin treenikämpillä. Joo. Miten tuo musiikin kustantaminen on sun mielestä muuttunut viimeisen parinkymmenen vuoden aikana? No ei sunkaan enää muuta ole oikeastaan kai kuin toi F-musiikki. Ennenhän niitä oli sitä muitakin, mutta mä en sit tiedä näitä BMG ja EMI. Se voi olla, että EMIn touhu tulee kai enimmäkseen Ruotsissa, siellä on kai se keskuspaikka. Niinhän on nykyään kai niin, että levytkin jaetaan Suomeen Ruotsista. Keskuspaikka on siellä. Jakelupiste. Joo, jakelupiste. Joo. Toivottavasti näillä isolla maailman suurimmilla yhtiöillä. Ja eihän nuo suuret yhtiöt enää anna edes näitä subkustannuksia tänne. Ne on kaikki tuolla Ruotsissa. Niin kuin alikustannus. Joo, ne on kaikki tuolla Ruotsissa. Joo. Että ei ole ihme, että tällaiset niin kuin yhtenä aikaa Abba tuotti enempi rahaa kuin Volvo. Niin silloin tietää, mistä kysymys. Kyllä. Joo. En tiedä, niin kuin suhteessa. Mä luin kerran, että kun ne pistää kiinni miljoonan, niin kuin Abba, ja ne saa sisään 60 miljoonaa. Niin, että sä voit tehdä autoja miljoonalla ja sitten saada sitä voittoa, koska sulla on materiaali siinä. Täällä on vaan se musiikki. Joo. Joo. Se on aika muista. On.
Miten tota, jos vielä lopuksi tässä näin, niin kuin me ollaan aika hyvin ehditty käydä tätä läpi koko aihepiiriä, niin miten tota, kun sä olit tässä kirjassa sanoit, että mä kirjoitin sen ylös, niin tästä Findiskin tota, kohdalla, että menestys perustuu vain ja ainoastaan siihen, kuinka hyvin se onnistuu tuottamaan menestyviä äänitteitä. Mm. Niin. Ja sitten tota, niin tämä toinen puoli, just mistä puhuttiin äsken, on se, että sitten ne äänitteet täytyy saada niin kuin kuultaviksi. Joo, joo. Ja tota, niin, miten tota, niin tämä asia niin kuin hoidettiin? Joo, pääasiahan oli, että Yleisradiohan osti aina määrätyn määrän, oliko se 5-6 kappaletta. Oli sitten mitään levyjä vaan, koska niillä on kauhean iso se levyvarasto. Joo. Ja niitä täytyy tietysti olla justiin nämä 5-6 kappaletta. Kun oli monta toimittajaa, että jos vain yksi levy on, niin se ensimmäinen toimittaja ottaa sen ja sitten se unohtaa sen omalle pöydälle. Ja sitten ei kukaan muu saa sitten omaa ohjelmaansa, niin sitten ne alkoi ostaa niin kuin enemmän niitä, että riitti. Ja sitten tietysti propaganda mielessä, niin sitten levyyhtiöitä alkoi maasuttaa tietysti näitä toimittajia. Jokainen sai oman levyn. Niin, että tota niin, levyyhtiö... Kun hänellä oli se omalla pöydällä, niin hänen tarvitse mennä äänilevystöön hakemaan sitä. Vaan kun hän teki sitä ohjelmaa, niin ajatellaan, että tässä on tämä jo valmiina. Just. Siis olisi tota levyyhtiön niin kuin edustajat sitten, että niillä oli tämmöinen joku oma toimittaja tai joka... Olisi niillä tämmöistä niin kuin... No voi olla, että isommilla firmoilla oli. Mennyt vaan sitten siellä Finniskeltä lähetettiin tavalliseen tapaan näin. Joo. Oliko tota niin radio nimenomaan siis se kanava, joka oli niin kuin se kaikkein... No se, joo, no mistä se ihmisen muuten paras? No esimerkiksi kiertueita tai tämmöisistä, että... No... Keikoita tai... Ei sunkaan siellä paljon kyse. Kyse lähtee sieltä sitten, kun televisio tuli, niin sitten... Niin sehän tota, jos vaan pääsi televisioonkin kerran tekemään jonkun biisin, niin kuin tänäkin päivänä, niin kyllä se on se, joka jyllää. Joo. Sitten, jos Yle osti tota, niin 5-6 kappaletta kutakin äänitettä, niin, tota, niin oliko se kuitenkin ensin mentävä niin kuin tämän sensuurin läpi? Et jos sensuuri sanoi, että ei ne niin kuin suostu soittamaan tätä, joo. Niin ostiko ne levyt kuitenkin? Vai ostiko kyllä, ne yhtä? Kyllä ne jotain osti, joo. Se oli joku sellainen määrä, mitä, kun ne haluaa, että kaikki mitä ilmestyy, niin on heillä. Sehän on niin hirveän laaja. Sitten tämä niitä levystä. Minäkin olen antanut niille sellaisia, kun mä Amerikasta toin savikiekkoja, mistä ne ei edes tiennytkään mitään, kun joskus on äänitetty Amerikassa suomalaisia. Eikö 20-luvulla ne teki enemmän suomalaisia levyjä New Yorkissa kuin koko Suomessa? Joo, tiettyä aikaa Suomessa ei tehty levyjä ollenkaan. Joo, että... Niin siellä oli kaikki nämä... Tiskisalamaat ja... Joo. Joo, niin mulla oli jotain tällaisia, joilla Amerikan suomalaisilla oli näitä levyjä. Ne oli soittamattomia. Niin tätä hän oli varastanut, sanoi, että hän on niin vanha, että otan ne mukaan sinne Suomeen. Että hän on jo, niin mä annan sen radioon sitten. Aha, Ylen levystöä. Joo. Joo. Eli oliko se niin kuin sitten niin, että se oli ihan niin viatonta, että kun tehtiin levy, niin sitten se lähetettiin vaan radioon ja sitten radiossa päätettiin
Soittiko ne yleensä sitten, niin olisi niin semmoinen niin kuin tapa Ylellä, että ne niin kuin sit pyrki soittamaan niin kuin mahdollisimman paljon niin kuin eri sävelmiä vai? Siihen ei oikein voi mitään vaikuttaa. Että ne sitten, jos toimittaja tykkäsi siitä, niin sitten se otti sen ohjelmista. Mutta tietysti, kun mullakin oli näitä TV-ohjelmia, missä mä olin, niin totta kai mä lykkäsin meidän firman artisteja sinne. Ja sain sillä lailla mukaan. Joo, laitoitko omia biisejä myöskin? Tai no joo, kyllä sitäkin on. Ei kaikkia. Jos oli joku hyvä ulkolainen hitti, niin tietysti niitä pumpattiin. Joo, koska mä muistan, että toi Paavo Eini ja sun hyvä ystävä, niin kertoi haastattelussa, että jonkun verran radio-ohjelmissa aina sitten vähän niin kuin oman firman artisteja. Joo, saattoi laittaa, että tämmöistä vähän niin kuin promootio niin käytettiin hyväksi. Ja plus sitten sitä, että mikä nyt taitaa olla jo aika vanhakin juttu, että sitten toivomuksia, kun radio otti vastaan, niin sitten niitä läheteltiin. Orkesterit lähetti niitä pitkin tuolta. Niin, vähän niin kuin sopimuksen mukaan. Että mukas oli, joka siellä oli pomona silloin, tämä rouva, jonka tytär on kirjailija, Anström, vai mikä se on. Sellainen, hän hoiti tuota lauantai toivotut. Niin hän sanoi, että hän tiesi aina, missä Toivo Kärjen yhtye kiersi Suomea. Se näki niin kuin postilevasta vaan. Joo. Joo. Mutta se taisi olla sekin aika yleistä mun ymmärtääkseni. Sitten niin tehtiin ja joku on jopa sanonut, että ne radiossakin just todellakin tiesi, että se oli vain tiesi. Lähinnä siitä sensuuripolitiikasta johtuvaa. Joku tollanen firma saattoi antaa jollekin orkesterille, kuten kierrätti sen pankaa johonkin postilaatikkoon näitä. Joo. Sitten tällaisia niin kuin erikoisuuksiakin on harrastettu, että siinä vaiheessa, kun tuli Suomeen nämä käännösiskelmät, niin käännösiskelmien B-puolella saatettiin sitten laittaa tarkoituksella jotain levyjä, koska tämä hittibiisi, mikä tuotiin, niin toimi samalla tämän B-puolen niin kuin sävelmän markkinoijana. Eli toisin sanoen A-puolella oli tämä hittisävelmä ja B-puolella laitettiin sitten joku kotimainen, jota niin kuin kärki käytti. Oliko se vaikea sitä soitettukaan B-puolella, sitä myytiin yhtä paljon, kun se myytiin. Niin, se on aika mielenkiintoinen. Mutta oliko se tavallista sekin? Oliko se... Meillä se ei ollut, kun me hoidettiin ihan niin, että mikä oli hitti, niin yritettiin saada molemmat puolet niin kuin soimaan. Joo. Mutta eihän meillä ollut mitään hätää, kun meillä oli nämä kolme tykkiä, Hinnanen ja Irvin ja Vainio, kun ne teki niitä omia biisejä, niin se oli ihan se ja sama. Nämä oli kaikki sitä mukaan hittiä, kun ne tuli. Joo. Tämä oli mielenkiintoinen tämä tarina tästä niin. Irvin Kuusmanin niin kuin ensivisiitestä siellä, kun se kävi teidän studiolla sitten äänittämässä. Niin, Irvin oli ilmeisesti ihan lahjakas. Se oli fiksu pois, kun se tuli ensimmäisen kerran silloin. Ja silloin, kun hän äitikin oli kerran mukana, niin fiksu ihminen. Niin mä ajattelin, että sitten aloin miettimään, kun mä jälkeenpäin, että kuka sitten tommonen tuli. Mutta se oli varmaan niin kiltti, että ei se sanonut ei ja sille tarvittiin. Niin, siitä se tahtoo. Niin, siinä niitä on joitakin ollut tässä. Joo, niin kuin minäkin soitin ne kolme
kolme vuotta, vaan mitä siellä Espilässä, niin siellä olisi, sanonut ilmasta viinaa jatkuvasti. Se olisi hyvin äkkiä loppunut koko touhu. No, terveys menee. Joo. Tuolla oli yksi mielenkiintoinen maininta tässä sun kirjassa siitä, että kun sä sanoit, että soititte 40-luvulla ilmeisesti aika pitkälle amerikkalaista ja tämmöistä evergreenejä niin kuin yhtyeiden kanssa, ja, niin oliko siellä joukossa sitä sä et maininnut, että sä sanoit, että toki soitimme muutakin, mutta niin sä et sanonut, että mitä muuta, että mitä muuta siellä sitten oli niin kuin joukossa sitten? No, me soitettiin sitten kotimaisia näitä valsseja. Ihan tämmöistä niin kuin perinteistä tanssimista. Joo, joo. Just, eli ohjelmisto oli niin kuin evergreenejä ja standardeja ja sitten vanhaa tanssimusta. Niin kuin, missä suhteessa suurin piirtein? Niin kuin? No ehkä 75-25. Eli 25 on tätä kotimaista niin. Sitten. Just. Oliko se, jos ajatellaan niin kuin maaseutua ja sitten niin kuin Helsinkiä tai näitä vähän isompia kaupunkeja, niin, niin minkälainen painotus niin kuin ero siinä on ollut sitten? Et soitettiinko, jos mentiin maaseudulle tai kauemmas kaupungista, niin soitettiinko sitten enemmän niin kuin kotimaista? Ja ei, kyllä meillä oli se oma ohjelmisto. Mutta ei meitä tilattu tuonne Pohjanmaalle. Se oli Tammon porukka. Just, ne tiesi jo etukäteen, ei ne tilannutka meitä sinne. No, niin kuin City-orkesteri. Itä-Suomi oli meidän aluetta. Niin kuin vieläkin, kun mä käyn Kotkassa ja siellä on paras yleisö. Aha, no se on ja. Kotkalaisena tietysti. Mitä? Kotkalaisena mukava kuulla. Joo, meillä on, se on neljäs vuosi, kun me mennään 14 päivän. Itse emmekä ystävänpäivänä. Joo. Kairo. Joo, joo. Tuo 4 vuotta sitten ne soitti kerran. Ja en mä oikein vittin oikeastaan lähteä enää mihinkään. Niin sanoin, että se oli Junnu lauluseura. Ja järjestäis. Niin että jos mä lähtisin, keräisin bändin ja tulisin sinne Kairoon. Mä sanoin, en mä nyt välitä, mutta siinä puhuttiin vähän aikaa, mä sanoin sille Palomäelle, mikä hän on. Kuule nyt, että mä oon ollut 60 vuotta alalla ja soittanut kymmeniä kertoja Kotkassa, mutta mä en koskaan käynyt Kairossa. Et siitä hyvästä niin mä tulen, mä haluan nähdä, minkä näköinen se kuuluisa kuppila on. Ja sen jälkeen, tää nyt on sitten 4. kerta. Meillä on sellainen dream team, kun mulla on, missä on Liikanen, joka on kotkalaisia. Joo. Ja sitten Lasanen ja... Lasanen jo ja Hovi. Seppo Hovi. Joo, ja Mikkola. Joo. Se on hyvä, kun mä oon soittanut Sepon isän kanssa. Niin, mä huomasin, tai siis joo. Tästä kirjasta. Niin... Ja Sepon kanssa, ja Sepon pojan kanssa. Joo. Koko suku. Joo. Kun te soittelitte silloin, sähän lopetitte ravintolakeikat sitten ihan tuossa 50, kun se oli 50-luvun, niin kuin 1950. Joo, 52. Niin, sitten soten jälkeen, kun soititte tämän ravintolassa, niin... Täällä oli erityyppisiä ravintoloita, eikö se ollut semmoisia, missä ei ollut alkoholitarjolla, olisi niitä vielä? Kun mä muistan, että Dallapen paikassa oli vielä silleen, että kun ne soitti siellä Heimolan talossa, niin ei ollut alkoholitarjolla. Ei ollut, tämmöistä, kun te soititte, ei ollut sitä. Se vasta jotain jälkeenpäin. Just. Mutta se kai lopetti, sitten sitä tehtiin elokuvateatterin. Se oli se Aloha teatteri, ennen kuin se purettiin. Niin se rakennus, joo. No minkä niin tyyppistä tämä Helsingin ravintolaelämä oli silloin, niin kun te soititte täällä, että minkälaista teidän ohjelma oli? No, en mä soitanut muuta kuin Espilässä. Espilässä vaan? Paitsi tietysti tällaisia yksityisiä
keikkoja jossain ravintolassa, pikkujouluja ja tällaisia. Mutta Espilässä me saatiin soittaa ihan mitä me haluamme. No entäs sä kävit sitten niinku ihan itseksesi, kun sä puhuit siitä, kun sä olit vissiin 16-vuotias, kun teetätit vaatteet ja se muuta. Mä kävin vaan jo ihan niissä tanssipaikoissa. Eihän mä ravintolaan päässyt. Mä etsin siellä, kun ne heitti mun tulos sieltä, mä halusin kuulla Bruno Laakkoa. Niin. Levakossa. Niin, yhden biisin verran. Joo, no, minkälaisia nämä sitten tanssipaikat olisi? Se olisi niin kuin nuoriso vai minkä tyyppisiä ne, no, niin kuin tanssipaikat, niin kuin, minkälaisia niitä oli? Niin kuin ravintolassa tanssittiin, mutta olisi niin kuin tanssikoulu ja sitten oli jotain... Joo, tanssikoulu, niitä oli aika monta täällä Helsingissä. Mutta nämä raittiusravintolat, niin nämä oli hyvin siistiä porukkaa. Ja ne oli sellaisia, olisiko korkeintaan 40-vuotiaat, kun oli vanhemmat siellä. Kyllä ne enimmäksi oli siinä 20-vuotiaat ja näitä. Ja mä ihmettelin kyllä just niin kuin tämä Rio, joka oli kuuluisa, niin kuinka kaikki kansa oli niin hienosti puettu. Niin kuin Brody sanoi, että se tavallisella puvulla sinne saa tulla. Se on teetettävä oikein kunnon, se istuu. Mutta sitten hän oli, ei kaikki muista tuota noin. En minä koskaan käynyt siellä, mä kuulin vaan tuossa Kaisaniemen kadun ja Unionin kadun. Kun ne loppuu ne molemmat. Joo. Se, mikä se on? Siinä sellainen puisto, missä nämä hevosetkin on. No Varsapuisto. Joo. Niin siitä kulmasta meni raput ylös. Joo. Ja vaan anteeksi vaan toisen päälle. Siitä meni raput ylös. Mä kerran vaan nuorempana katselin sitä. Ja siellä oli tanssiravintola toisessa kerroksessa. Ja mulle kerrottiin sitten vaan, että siellä ei tarvitse tanssia ollenkaan, että siellä oli pyörivä lattia. Ja sitten, jos sä halusit tanssia jonkun kanssa, niin sä soitit sinne pöytään. Jokaisella oli puhelinpöydässä. Tai soitettiin sillä lailla. Joo. Sopisiko neidille, että tavattaisiin tuossa lattialla? Mistä sitten neiti niin tiesi aina, että kuka no, herra oli kyseessä, sitä vaan sitten niin. Huiskuteltiin. Että... Niin, tai sitten ilmestyi siihen vaan. Eihän muutenkaan tiedä, kuka tulee hakemaan sua tanssimaan, kun likataan pitkin seinää. Joo, niin näin mä kuulin, että oli tällainen paikka. Jos ne halusi, niin voihan vähän liikuttaa itse, mutta se pyöri hitaasti. Aha. Erikoinen idea. Joo. Tanssittiin vanhaa tanssimusiikkia. Niin kuin Ja sitten näitä amerikkalaisia, niin mitä amerikkalaisia tansseja muistat? En muista missään tuollaisissa ravintoloissa, mitä jenkaa tanssittiin. En mä ainakaan nähnyt koskaan siellä Riossa, että kuka olisi sitä jenkaa tanssia. No, ne oli ihan sitten näitä niin kuin amerikkalaisia muotitansseja. Muistatko, mitä sä mainitsit sen Lambeth Wall? No, muistatko vielä jotain muuta? No ne näistä Fred Astaire-filmeistä kaikki melodiat, niin kuin just tämä Erkki Ahon orkesteri soitti. Näitä just. Tuli sitä tanssit myös siinä niin kuin mukana, siis tanssikuvia, tanssiaskeleet ja tämmöisiä? Ei, ei tullut. Ei. Miten ne ihmiset no, tanssivat? Tanssi tällaista foxtrottia. Niin kuin. Ne tanssivat niin kuin tavallaan niin kuin niillä samalla askeleilla, vaan sitten myöskin näitä amerikkalaisia tansseja. Siellä oli tanssiravintola toisessa kerroksessa.
tavattiin sillä lailla. Joo. Sopisiko niin, että tavattaisi tuossa lattialla? Mistä sitten neiti niin kuin tiesi aina, että kuka herra oli kyseessä, sitä vai sitten niin kuin huiskuteltiin? Että... Niin, tai sitten ilmestyi siihen vaan. Eihän muutenkaan tiedä, kuka tulee hakemaan sinua tanssua, kun likat on pitkin seinää. Joo, niin näin mä kuulin, että oli tällainen paikka. Jos ne halusi, niin voihan vähän liikuttaa itse, mutta se pyöri hitaasti. Aha. Erikoinen idea. Joo. Tanssittiin vanhaa tanssimusiikkia niin kuin, ja sitten näitä amerikkalaisia, niin mitä amerikkalaisia en tansseja muistat? En muista missään tällaisissa ravintoloissa, mitä jenkkaa tanssittiin. En mä ainakaan nähnyt koskaan siellä Riossa, että kuka olisi sitä jenkkaa. Ne oli ihan sitten näitä niin amerikkalaisia muotitansseja. Muistatko, mitä sä mainitsit sen Lambeth Walk? Muistatko vielä jotain muuta? No ne näistä Fred Astaire-filmeistä. Just. Kaikki melodiat. Niin kuin just tämä Erkki Ahon orkesteri soitti. Tuli ne tanssit myös siinä niin kuin mukana, siis tanssikuvio, tanssiaskeleet ja tämmöisiä. Ei, niin, ei tullut. Ei. Miten ne ihmiset no, tanssivat? Tanssi tällaista foxtrottia. Niin kuin. Ne tanssivat niin kuin tavallaan niin kuin niillä samalla askeleilla, vaan sitten myöskin näitä amerikkalaisia tansseja. Ja sitten ne soitti tietysti rumbaa ja joka nyt sitten omalla tyylillään. Mutta nehän kävi paljon tanssikoulussa niin, että kyllä ne osasi näitä juttuja. Mä en muista, mä tykkäsin, että oli hirveän paljon näitä tanssikouluja. Joka toisessa talossa Helsingissä. Niitä on ollut sitten melkein yleisiä saunoja, eikö niitäkin ole aika paljon? Niin, mutta teillähän oli se kaverikin, joka nimi oli Bastu, eikö ollut? Joo, niin, se oli vaan koulussa. Joo. Niitä oli kaksi Lassia. Että ne sekoittanut niitä keskenään, niin tämä kaveri asui samassa talossa, missä oli saavu. Tässä on aika paljon, saatiin kyllä, mitä mä niin kuin toivonkin, että kerettäisiin käydä läpi, niin ihan niin. Tosi hienosti. No, että... Mitä sä nyt teet sitten? Sä teet jonkunlaista kirjaa tai? Niin, mä teen väitöskirjaa. Joo, mulla on silleen että mulla on niinku toi suomalainen iskelmä musiikki, että mä oon kerännyt kaiken ne on molli biisejä, mun uureja on vähän vähemmän, kun niitä on muutenkin aika vähän näissä vanhemmissa sävelmissä, niin mulla on semmoinen 200 suositunta sävelmä, sunkin sävelmiä on siellä joukossa. Mä oon käynyt ne kaikki läpi ja katsonut, miten ne on tehty. Niin. Ja sitten mä hain sieltä niinku näitä minkä tyyppisiä teemoja niin se on käytetty, mitä on niin yleisimmät tavat tehdä niitä, miten ne on soinnutettu. Ja sitten siinä on vähän niin kuin enemmän painottu sitten niin kuin tähän amerikkalaiseen niin kuin puoleen, että mitä vaikutteet sieltä on niin kuin tullut. Joo. Esimerkiksi noita vinttiympyröitä, niin niitä on ihan julmetusti, että niin se on varmaan 75% niin kuin biiseistä on käytetty. Joo. Sitä ja sen johdannaisia sitten ja muuntelu tämmöisiä. Ja sitten muotorakenteet on niinku niitä mä oon myös siinä käynyt niinku läpi. No, onko sulla mitään juttua siitä näistä salanimistä, kun siihen aikaan niissä Dallapin-jutussakin oli tämä Erkki Salama vai mikä se oli? Niitä oli jo pari kolme sellaista. Se kesti varmaan sodan jälkeen ennen kuin ei oikein vielä silloinkaan. Silloinkin tehtiin vielä, joo. En mä meinan, että kukaan oli säpöitänyt Dallapin vihkoihin ne jutut. Kuka? Niin. No kyllä ne oli Tynnilä ja Jäppilä tuotantoa suurin osa. Joo. Oli niitä, mutta kyllä siellä oli muitakin säveltäjiä, jotka niitä teki, mutta se oli vähän marginaalisempaa. Mä en itse asiassa enää muista, koska ne kaverit, kenen kanssa sitten nämä Dallapin niin kuin tämä toveripiiri, niin ne itse sävelsivät myös ja sitten Dallapin kustannus niin kuin julkaisi niitä sävelmiä sitten. Et siinä on ollut aika paljon, yllättävän paljon niitä eri tekijöitä, mutta
kyllä tämä Tynnilä ja Jäppilä, niin kyllä se on niinku ihan... Joo, kyllä ne niinku teki niitä todella paljon sitten. Joo. Ja tota, näitä nimimerkkiä oli sitten käytetty joka paikassa, että just nämä Rolf Schlagereiden tekijät oli nimimerkkien takana, ja niin, siis sen takia niin ei edes aina tiennyt, että mistä maasta ne on kotoisin, koska ne saattoi olla muualtakin, kuin niinku Ruotsista. Että, ja sitten saattoi olla niin, että jonkun nimimerkin takana saattoi olla useampi nimi. Ja tota, se oli aika tota, niin sekavaa se varmaan kuulijoille, se, että tietää, että kuka tekee. Sama esimerkiksi Kärkikin se käytti niin paljon niitä, että muuten ei radio olisi soittanut niitä, että koko ajan tulee Kärkin nimi esille. Joo. Se on lopetettu Ruotsissa toi että ei saa olla säveltäjän kaikkiaan yksi tota, seurannut. Joo. Täällähän ne antaa vielä teosta mitä vaan. Joo. Mutta vissiin taitaa Suomessakin nykyään olla jo aika paljon, näyttäisi olevan, että säveletään ihan omalla nimellä ja tälleen, että... No mulla oli sen asevama, ettei saakeleen. Oli innainen ilmeisesti tollasilla biiseillä, niin kokeillaan nyt tätäkin ensiksi. Niin se itsehän käytti sitä Kutvosen nimeä. Joo. Sillä nimellähän se kirjoitti niitä seikkailukertomuksia radioon, kun se luki niitä. Siitähän se alkoi tämä kaikki touhu. Ja sittenhän se soitti Grunqvistin bändissä. Niin, se on kitaristi. Joo, se oli aika kitaristi. Ei siinä mitään musikaalinen kaveri. Mutta tota, oikein paljon kiitoksia tästä. Tämä oli todella tota, niin hienoa, että tota, pääsit tulemaan. Ja joo, näitä. Tälle. Mä olin siellä sen väitöskirjan tilaisuudessa, se, mikä se oli kaverin kanssa. Ja siitä ravintolamuusikkoja, mikä se tuli. Just se oli, tota, se oli tämmöinen niin kuin sosiologia, eikö se ollut? Joo. Sosiologia. Se mä tykkäsin, että ei se paljon tiennyt se kaveri, mitä oikein on tapahtunut. Aha. Se oli Ahti. Joo. Ahti, sukunimen nyt ei just muista. Joo. Se oli joku soittaja. No, joo, niin, nimenomaan joo, siitä, että semmoisen vaikutelman siitä sai siitä, luki sitä, että hän on soitellut sitten tota niin. Joo. Joskus olisiko se ollut muuta. Mä tykkäsin, että siitä niinku puuttuu paljon. Se on ihan sama kuin nyt kun oli tuo Rautavaaran juttu tuolla TV:ssä, näin se sen tytär puhuu. Ah, se mun, joo, no, se meni tuota ohi. Se toi mun kärjen. Kalervon kärki oli. Mitä? Joo, sen mä näin. Joo. Siitä puuttuu niin paljon, ei ne uskaltanut kertoa kaikkea. Täytyy tietysti silotella kaikkia. Niin, no se on semmoinen, tota, semmoinen että siinä ainakaan mulla ei ollut mitään niin kuin, oikeastaan uutta siinä, niin, mutta siinä niin kuin puhuttiin. Että... Ja sitten kun ne puhuu sen jazz-soitosta, niin no, eilen just niin kuin meillä on se kaffilajengi tuolla noin. Joo. Me just niin kerran puhuttiin siitä. Että jos hän olisi ollut oikein siis niin kuin jazz-muusikko, niin kyllähän hän olisi tullut jameihin, niin kuin me muutkin mennään. Ja soitetaan yhdessä ja kiva kuulla sun soittoa ja mun soittoa ja näin keskenään. Mutta ei hän koskaan tullut mihinkään. Eli Kärkihän nimenomaan niin kuin lopetti soittaa pienoin, että se ei soittanut sitä ollenkaan. Joo. Mutta onhan se vähän tota, sit on sen verran mitä on kuullut. Tota, yhdellä videolla mä onnistuin kuulemaan kerran, kun se oli soittu niin kuin näytteeksi. Niin, se oli ihan tämmöistä kvinttibassa. Joo. Et ei sillä niin kuin, ihan selvästi niin kuin se swing-tyyli
niin ei se sitä osannut. Ei myöskään niinku fraseerata sitä, että se on joo, niin vähän vanhemman polven. Joo, niin se oli. Vähän vanhemman polven. Joo, mutta me tekee niin paljon numeroa sinne. Niin kuin siitä jatsista sinänsä. Niin. Oli sillä tavalla, sehän oli kiinnostunut siitä ja sen sointukulut ja kaikki, niin nehän on näistä standardeista paljon. Joo. Sitä ei voi kieltää, mutta meillä niin kuin muusikkona. Niin että kun puhutaan, että hän olisi lähtenyt Amerikkaan niin kuin jazz-muusikoksi, niin kyllä hyvä, että pysytään. Joo. Samaa sanoi niin Jaakko Salokin, että ei kärjen soitossa semmoista niin kuin svengiä eikä rytmikäsitystä ole. Ei. Se oli varmaan sitten lähellä niin sen tyyppistä jatsilmaisua, mitä ehkä just silloin 30-luvulla Suomessakin on soitettu ravintolassa. Ja sitten kun se alkoi touhua tätä omaa touhua, niin se jäi sitten sekin, ettei siihen tullut niin kuin minkäänlaista kehitystä. Joo. Olis mikä Big Bandi sun mielestä oli silleen, mikä jäi erityisesti sun mieleen niin kuin suomalaisista tämmöisistä, mitkä niin kuin svengas hyvin? Ja... No ei täällä ollut oikein muuta kuin se Ossi Aallon Big Bandi, joka oli, että voi sanoa, että oli niin kuin melkein ammattilaisia. No, oli ammattilaisia joukossa, mutta siellä oli sitten sellaisia puoliammattilaisia, mutta hyviä, eihän niitä muuten pidettäisi siellä. Mä kuuntelin kun tämä arkisto on tehnyt sen Jatsin historian sen äänitesarjan niin vuosina 29-59 vai mitä se meni, niin mä kuuntelin näiden isojen bändien esityksiä, niin mun mielestä niin kun oli melkein kaikki oli niin kun, lähempänä tällaista niin kun Paul Whiteman-tyyliä sen, kun semmoinen niin kun, joo. Niin kuin samana aikaisilla amerikkalaisilla bändillä, mitkä soitti jo sitten niin erilaisilla svengillä. Että... Joo. Mä oon kuullut ne kaikki Rainbowit ja mitä niitä oli kaikkea sellaisia. Niin kuin toi. Roksi. Joo, mä en tiedä, kuinka monen bändi se on. Niin, mutta se on aika jännä juttu, että tosiaan siinä meni sitten jonkun aikaa, että se niinku iskostui sitten se uudemman tyylinen niinku swing-ilmaisu sitten ilmeisesti. Mä en tiedä, miten pikkubändeissä sitten soitettiin, että oliko siellä niinku eri juttu kuin näin isolla orkesterilla. Joo, kyllä ne varmaan oppi nopeammin nämä touhut. Kun oli niin paljon, ettei tarvinnut niin kuin nuoteista olla kiinni ja mitä sillä lailla ansaampea. Niin vapaampi. Joo. Vapaampi ilmaisu. Sitten ne bändit alkoi pienenee siinä aika. Joo. Yksi juttu muuten vielä kysyisin sulta, kun muistin just, mitä unohdin kysyä, kun sulla sanoit täällä tuosta 50-luvun tämmöisestä niin kuin iskelmä tämmöisestä, että niin kuin boomi ja tuli 50-luvulla niin kuin vahvasti, että kerrot sä siitä, siis oliko se niin, että ennen niin kuin 50-lukua, ennen vähän ennen 50-luvun puolta väliä, niin silloin sitä suomalaisen iskelmän niin kuin tämmöistä ylivaltaa siis ei ollut. Ei. Eli mitä siinä käännekohdassa niin kuin tapahtui? No, meidän tapauksessa, niin kun se Sinikka Oksala oli meidän bändissä, niin se ei laulunut suomeksi ollenkaan. Se kieltäytyi kokonaan. Niin me sitten soitettiin niitä standardeja, mutta sitten vasta kun niin se oli kai Helena Siltala, kun tuli ja me alettiin tekemään näitä ranskalaisia korkoja, minimit siihen ja kaikki, niin silloin meidän bändi tuli tähän, että laulettiin myöskin suomeksi. Ja suomeksi suomalaisia niin kuin iskelmiä. Mutta ilmeisesti tuolla maaseudulla kuitenkin
soitettiin suomalaisia iskelmiä niin kuin. Joo. Se siis paljon, että tämä koski sitten niin kuin kaupunkeja, että myöskin kaupunkiorkesterit sitten rupesi soittamaan niin kuin suomalaista iskelmää. Joo, enempi sitten joo. Sitten kun alkoi ottaa niin kuin sellaisia laulusolistia, jotka oli levyllä, niin kuin Jakke Salon bändi, niin sillä oli se, mikä se oli se tyttö, joka oli Matelanta laulus, Karpiomaa. Kaikki pyöri sen kanssa ja kaikilla bändillä on ollut olla just näitä levylaulajia. Niin silloin tietysti halusi pumpata niitä omia levyjä sillä lailla. Oliko se standardien soitto, kun sitten alkoi niin kuin silleen vähenemään, että just siinä 50-luvun puolivälin tietäminen, että... No ei meidän bändissä aina. Kyllä me ei meidän kundit oikein, kun on niin jatsmiehiä. Mutta mehän sitten soitettiin tällaisia helppoja teemoja, jotka meni ihmisiin. Ja niihin sitten soitettiin vähän sooloja väliin. Mutta soitettiin me sitten tietysti tammoja ja tällaista. Ja mitä ne pyysi tietysti. Jos toive kappaleita. Vaikka nyt kaikki niin osannut, minä, joka olin koko ajan studioissa, niin tätä meidän muut kaverit oli töissä päivisin. Sen takia ne ei ollut niin sillä lailla kiinnostunut tähän iskelmätouhuun. Niin. Joka kuului mulle, koska mä tein sitä työtä. Sä näet sitten aika paljon tuommoista niin kuin ihan teknistäkin kehitystä, että alkuvaiheessa studiossa kun sä olit, niin oliko silloin noin moniraitanauhrit tullut jo vai kerkesi sitä soittaa silleen, että suoraan? Joo, paljon. Joo. Se muuttui. Eikä niitä voinut kuunnella. Joo, paitsi sitten kun... Sitten kun levy oli valmis, joo. Minkälainen se oli siis se piti jotenkin lämmittää se. Oliko se se? Joo. Just se niinku tää vaha. Se oli noin paksu vaha. Joo, siis 3-4-5 senttiä paksu. Joo. Miten se sitten se laitettiin? Se oli sellaisessa koneessa, jossa oli sitten sellainen kivinen näin paksu pyöreä kivi. Just. Joka piti sen 78 kierrosta koko aika. Sitä sai odottaa vähän aikaa ennen kuin se... Kiihtyi vai? Niin, ja sitten ennen kuin se tasaantui. Ja potkasi sen käyntiin tietysti. Joo. Ja sitten pani koneen käyntiin ja sitten tuotannon. Ja se kaveri hikoili siellä kopissa, kun se pitää olla sopivan kosteakin. Muuten ei se leikkaa sitä, just. Kun se samalla leikkasi ne raidat niin. ja nämä lensi koko ajan. Se oli kuin sorvi sitten. Joo, niin oli. Hippuja lensi koko ajan. Ja sitten tietysti hän kuunteli tätä, että olisi jotain vikoja, jos nyt oli musikaalinen kaveri, joka äänitti. Tai sitten kaverimestari itse kuunteli, että... Ja oikeastaan monta kertaa ei ollut kuin yksi mikrofoni, joka oli keskellä lattia ja sitten paperit oli ympäri. Ja näissä kärjen jutuissa sitten oli sellainen kaljakori tässä mikrofonin vieressä, kun se oli niin korkealla se mikrofoni, jos kuulet kärjen tangoja, niin sitten tulee sellainen subtoon klarinettisoolo väliin. Just, joo. Niin silloin tämä Niku Jussila, joka oli vaan sellainen 1,60 m, niin se hiljaa, sitten kun tuli hänen vuoro, niin se sieltä orkesterin joukosta käveli sukkasilla siihen. Korokkeelle. Joo, niin hiljaa, että tällainen korina tietysti voi hyvässä lykyssä päästää jonkun äänen. Niin sitten
Hipsi takaisin. Hipsi takaisin, joo. Jatko sitten näin. Järki katseli ja soittiko kukaan. Oi, hyvä. Ei kukaan koskaan ainakaan myöntänyt. Oliko Kärki tiukka orkesterinjohtaja? No ei se. Silloin siellä oli niin ammattilaiset siinä, että... Mutta niin kauhean käsiala sillä oli, että niillä oli vaikeuksia. Sitä oppi sitten tuntemaan sen käsialan. Kun ei tiennyt, onko se viivalla vai onko se välissä ja se ääni. Joo, mä oon nähnyt niitä myös niitä. No. Mihin aikaan nämä, tota, niin nämä moniraita-äänityssysteemit, että näin se tullut 50-luvulla alkoi tulla jo. Joo, sitten, jo. Että... Joo. Kaksi raitaa. Ja ensiksi oli kai ihan tavallinen yksi raita vaan. Mutta sitten alkoi tulla se kaksi raitaa. Joo. Sitäkin kesti aika kauan ennen kuin alkoi tulla sitten näitä. Moniraita. Joo, 4 ja 6. Varmaan meni 60-luvulla jo. Joo. Joo, ei 60-luvulla. Me tehtiin kaksi raitasellisia. Kaikki nämä innoisia nämä kaikki. Ja tietysti Irvinit ja... Mitä? Irvinit ja... Joo. Ja sitten tietysti ajettiin sitten kahdella koneella, jos halusi täyttää jotain. Sitten soitettiin siihen toisen koneen lisää. Täältä meni sitten... Se pohja. Just. Joo. Sitäkään ei varmaan monta kertaa voinut tehdä, kun sitten tulee kohinaa siihen. Niin joo. Puhuit tästä kaikuefektistä. Oliko se nyt just siellä, tota niin, siellä Findiskillä sitten, kun avasitte oven niin kuin rappukäytävää? PSOS, joo. Se oli PSOS. PSOS tehtiin enimmäkseen äänitykset niin kuin 4 jälkeen, kun konttorihenkilökunta lähti. Joo. Ja koko talo niin kuin tyhjeni. Mutta sitten tuli nämä siivoajamammat, kolisteli ämpäreitä siellä rappukäytävässä. Ja väärässä rytmissä kolisteli, joo. Tietenkin. Joo. Mä en muista, koska se oli. Mä muistasin, että se olisi 57 usuko lähellä. Joo, 57-58. Joo, silloin tuolla PSOS. Mutta mä olin sitten kerran suorassa lähetyksessä, soitin 4 soitinta. Ja Tarvajärvi halusi. Se sanoi, että kun sä soitat monta soitinta, niin tehdään sellainen, vai ehdotiks minä, että tehdään sellainen show. Ei tää ei ollut aamukahvi, vaan tää oli joku illalla kauppakorkeakoululla. Ja sitten olin päivällä harjoittelemassa sellaisen naisen kanssa, joka oli yle näitä äänittäjiä. Ne nyt oli aika heppasia niitä touhut. Mä ymmärsin itse nämä touhut, niin mä sanoin sille Mimmille, että nyt mä soitan basson sisään ja sit sä pistät potikan siihen kohtaan ja merkkaat sen. Koska mä soitan aika kovaa. Sun täytyy ottaa se ensimmäinen sisään, koska joka kerta kun mä soitan lisää, niin tää häipyy. Ja sitä harjoiteltiin pitkän aikaa, että se tiesi, että sit seuraavan kerran se vetää sen, sitten sen toisen äänen. Ja mä soitin, siinä oli sitten Wodzinskin viihdeorkesteri, oli samalla aikaa siellä. Nämä kaikki radioorkesterin ammattilaiset. Mä menin siihen yksin ja soitin 32 tahtia bassoa. Ihan vaan bum bum bum. Mä alkoi katsoa vähän pitkään tietysti nämä kaverit, mitä tästä oikein tulee. Ja sitten mä soitin pianoa. Mä antoin luurit sitten. Ja siis se Vikka taas nosti sen toisen raidan. Kai ajoi sen päälle. Joo. Ja sitten mä komppasin kitaralla. Ja sitten mä soitin vibrafonisolon päälle. Miten se onnistui? Kyllä se kuulemma ne, jotka radiossa kuuli sen. Mutta ne, jotka istu salissa, ne nyt oli ihan ämmällä ihmeessä, että mikä toinen on oikein. Se
sulle ei jäänyt mitään dokumenttia siitä? Ei. Joo. Olisi pitänyt saada sen nauhan siltä. Joo. Ja toihan on jätehnyt sitä enemmän fonisektiolle, mitä kaikki se toi Lehtiseroni on kai tehnyt yksin. Mulla on, mä kerran luin yhdestä kaverista Ruotsissa, semmoinen Charles Redland-niminen, 20-30. Se soitti koko Big Bandin sisään yksin. Neljä trumpettia, neljä fonia ja neljä basunaa. Sehän kuulostaa ihan huippu-urheilulta. Joo, ja vielä se trumsas ja soitti bassot ja kaikki. Siinä menee jo aikaakin. Joo. Nykyajan vehkillähän se käy hyvin, kun täällä on eri raidat ja voi saada ne balanssiin kaikki sen loppuun. Niin pystyisi tekemään nykyään vaikka kotona. Joo. No niin. Okei, joo, kiitos. Tässä tulikin tosi hyvin tätä. Jos siinä on jotain semmoista, niin mitä se tarvitsisi kysyä tai tarvistaa, niin voiko sulla tarvittaessa sitten soittaa vielä? Joo.